Mä otan puhelua mun valmentajalta. Mä oon tässä pitänyt 2 päivää ruokapäiväkirjaa ja kirjannut ylös kaikki mitä mä oon syönyt. Ja kohta hän soittaa mulle ja kertoo, että mitä mieltä on ja mitä voisi parantaa. Palaudut tehokkaasti ja Timo Hihnala terve. Vaan pyritään tehdä ne pienet muutokset ja yritetään tehdä sinne monelle eri osa-alueelle, sinne uneen, liikuntaan, ravintoon, pienet muutokset. Ja ne pienet muutokset monella osa-alueella, niin niillä on yleensä erittäin hyvä vaikutus. Sitten tässäkin ravintoasiaa, niin katson sitä tuon palautumisen kannalta. Misestä tuonne 14-16, että siellä kun hoitaa ne asiat hyvin, niin silloin on helppoja ne illat. Sitä sen rungon kunnossa, niin myöskin niitä huonoja valintoja ei tule tehtyä niitä vähän parempia valintoja. Ei tässä ole tarkoituskaan missään askeisissa kenenkään elää, eikä sillä tavalla niin stressata myöskään niin liikaa siitä syömisestä. Mä oon nyt syönyt mun valmentajan ohjeiden mukaisesti tässä ja pitänyt sitten uutta ravintopäiväkirjaa 2 päivää ja huomenna mun valmentaja soittaa mulle ja kertoo, että onko mä syönyt yhtään paremmin. Kyllähän se on puhas tosiasia, että jos sinä lisäät yhden aterioiden päivään tai teet yhden koirallekin viikossa, niin eihän sitä yhtäkkiä viideksi muuta. Mutta jos sinä pystyt tekemään tuommoisen yhden niin tavallaan asenteellisen muutoksen ja rauhoitat ne illat hyvin ja sitä kautta hyvin ja herään virkeänä aamulla, niin siinähän sitä on ihan riittävästi. Mä oon nyt viime viikosta pitänyt liikuntapäiväkirjaa ja huomenna mun valmentaja soittaa mulle ja antaa vähän palautetta siitä, että miten mulla on mennyt. Yrittää pitää taas kiinni niistä, mistä voi. Pitää siellä palautuksessa tukevalla puolella kuitenkin mahdollisimman monta asiaa, että ne kaikki kiepsahan sinne huonolle puolelle. Miten sä saat tätä liikuntapäiväkirjaa myös? No nuo nyt on aika perus, että on tommosia lyhyitä koiran kävelytyslenkkejä ja muutama ja sitten tommonen pitempi. Mä en oikeastaan yli tunnin meneviä pääsääntöisesti edes suosittele. Kun tuolla kropassa on sitä kuormitusta, mikä on kehittynyt niin pitkä, ei sieltä liukene kyllä muutamassa viikossa pois. Samalla sitä liikuntaa niin tulisi sitä kevyitä kävelytä. Se sitten tukisi kuitenkin, että on semmoista palauttavaa liikuntaa. Ne on juuri sitä, mitä sä nyt tarvitkin. Niitä nollaviikkoja mä myöskään niin suosittelen, että aina sitä jotakin pitäisi vähän tulla. Tuossa ensimmäisessä mittaisessa palautumisessa oli toivomisen varaa, niin millä sitä niin parannetaan, niin on se, että syö riittävästi, nukkuu riittävästi ja liikkuu niin sopivasti siihen muuhun kuormitukseen. Haluat, että se palautumisen laatu myöskin niin nousi, niin tarvitsee niin riittävän pitkää yöunta. Tosi hyviä juttuja tässä valmennuksen aikana ja osaat kiinnittää huomiota huomattavasti paremmin niin oikeisiin asioihin. Tässä on hyvät eväät kyllä niin jatkoa.